Meidän avullamme pääset sisään ja ulos. Meidän kauttamme pääset töihin ja kotiin. Meidän ansiostamme menet ja tulet niin kuin haluat. Me olemme huomaamaton mahdollistaja, aina valmiina auttamaan. Viemme sinut perheesi pariin ja vieraisiin maisemiin. Helpotamme elämääsi, jotta voisit nauttia enemmän. Me olemme portti tulevaisuuteesi ja unelmiisi. Me olemme Rollok. Rollok on suomalainen älylukko. Se sulkeutuu äänettömästi ja tiiviisti. Se on joka tilanteessa turvallinen ja vakuutusyhtiöiden hyväksymä. Sen upea, moderni design houkuttelee käyttämään sitä, vaikkei olisi tarvettakaan. Ja kaiken lisäksi se on teknisesti ylivertainen muihin älylukkoihin nähden. Rollok ei ole pelkkä lukko. Se on teknologiaa, joka saa sinut ihmettelemään, miksei tätä ole keksitty aiemmin. Se saa sinut hämmästymään esteettömyydellään ja käytettävyydellään. Se saa sinut hurmaantumaan designillaan. Ja se saa sinut miettimään, mitä kaikkea muuta tässä maailmassa voisi tehdä paremmin. Ja vaikka tiedätkin, että he ovat kotona, muista näytellä yllättynyttä. Rollock. Your smarter access.